Tänään kisapäivä. Mä oon odottanut sitä jo 2 viikkoa. Mutta kello on vasta 7 aamulla. Nyt menen ruokkimaan hevosia. Tai on katsomaan hevosia. Äiti on ehtinyt ruokkia ne. Pitäisiköhän minun valmistautua kisoihin? Ne alkavat jo 11. Menen katsomaan poniani. Se on varmaan ihan täpinöissään. Hei poni! Mikä sinulla kuuluu? Oletko täpinöissäsi, kun pääset kisoihin kanssani? Hypätään sitten korkealla vaikka taivaisiin asti. Mutta nyt minun pitää mennä, kulta. Nähdään sitten päivällä. Aamupäivällä siis kohta. Missä äiti on? Tai isä? Menen katsomaan, löytyykö äitiä mistään. Mennään. Hei, Iida. Iida. Apa? Mitä? Niin, ajattelin vain kysyä, että tiedätkö missä äiti on? Sehän äsken oli ruokkinassa hevosia. Ai, en mä sitä kyllä nähnyt. Mitä sä teet? Mä otan kärryjä. Hevoskärryjä. Menen Veikon kanssa hevoskärryille. Ajelulle. Selvä. Mut onnea kisaan. Kiitos. Mut mun pitää nyt mennä valmistautumaan. Juu, moikka. Moikka. Herätys, herätys. Herätys. Herätys, Venla. Nyt lähdetään kisoihin. Jaksais. Nyt on pakko. Estekisat alkavat ihan juuri. Älä tulla nyt. Mene jo eeltä. Selvä. Tule sitten kanssa. Isä sitten tulee sinun kanssasi. Okei. Heippa. Heippa.